kaikki TCP täällä ja tämä on Premier League jakso 4. Kakkoskierroksen ennusteet. Ja jos tosiaan edellinen jakso on katsomatta, missä käytiin läpi ensimmäinen kierros ja niitä vähän, että miten me minä veikkasin ja miten ne sitten loppuviimein meni, niin käykää tsekkaa se. Ihan mielenkiintoisia videoita ja totta tosiaan. Yritetään saada ne videot aina sillä lailla heti kierroksen jälkeen, nyt oli ongelmia. Aika pitkälle sen takia, että mulla oli siellä videoon sisällytettynä maalikoosteita, niin Premier League blokkasi kaikki ne maalikoosteet. Ja mun videon niin kuin maailmanlaajuisesti, mun video ei voinut nähdä kukaan missään muut kuin minä itse. Ja se kuulostaa mun mielestä niin kuin aika ihmeelliseltä, koska YouTubeen kun kirjoittaa tyyliin vaikka Liverpool West Ham highlightsit, niin sieltä saa samoja highlightteja saapi niin kuin eri ihmisiltä postattuna, niin mä en ymmärrä, miten mun videossa niitä highlightteja ei voi näyttää, mutta muut voi näyttää niitä highlightteja. Niin se kuulosti vähän oudolta, mutta sen jälkeen ajattelin, että no mun videot ei sisällä sitten niitä highlightteja, mikä on mun mielestä vähän harmi, sillä se antaisi pikkasen enemmän niin kuin lisää siihen videoon, kun siitä näkisi niitä maalikoosteita, ottelukoosteita, niin olisi mukavampi käydä niitä läpi, mutta ei jäädä siihen murehtimaan, vaan lähdetään tähän kakkoskierrokseen, ja aloitetaan sillä, että katsotaan kakkoskierroksen otteluohjelma, eli kierros alkaa lauantaina 6 ottelun voimin, sunnuntaina on 3 matsia, ja kierros päättyy maanantaina 20. päivä 1 ottelulla. Ja noista 6 ottelusta, niin 4 on muistaakseni vakiokierroksen otteluita. Eli tuo ensimmäinen ja viimeinen matsi, niin ne ei sisälly vakiokierrokseen, vaan ensimmäinen matsi tulee pikkasen aiemmin iltapäivällä ja toi lauantaikierroksen vikamatsi, niin kuin yleensä sitten siellä illemmalla. Mutta aloitetaanpa kierroksen ensimmäisestä ottelusta saman tien, se on Cardiff City, Newcastle United. Molemmat joukkueet aloitti kautensa avauskierroksella tappiolla, mutta aika lailla erilaisilla tappioilla. Cardiff hävisi Bournemouthille 2-0 aika selkeästi omassa matsissaan, kun taas Newcastle taistellen pelasi Tottenhamia vastaan. Hyvän matsin mun mielestä, hävisi vaan 1-2 tiukan väännön jälkeen. Ja, mä uskon, että tuosta jalkapallomatsista tulee viihdyttävä ja tiukka matsi. Ja molemmat haluu sen voittaa, molemmat ei halua hävitä kauden 2 ensimmäistä peliä. Joten varmaan niin kuin tarkkaa puolustuspelaamista ja toivottavasti laadukasta hyökkäyspelaamista molemmilta joukkueilta. Mutta mä näkisin kumminkin, että Newcastle on joukkueena vahvempi. Ne on kauden pelannut Valioliigaa jo ja niillä on laadukkaampia pelaajia joukkueessa. Niin siitä syystä mun vaakakuppi kallistuu Newcastlen suuntaan, mutta tiukka matsi 1-2 lukemin mä näkisin, että Castle on parempi. Voi olla 0-2 myöskin, mutta mä uskoisin, että Cardiff pystyy kotistadionilla maalin tekemään ja näin ollen pitämään pelin tiukkana. Sitten se kierroksen toinen matsi, Tottenham Fulham, siinä top 6 joukkue Tottenham kohtaa sarjanousia Fulhamin ja oikeastaan Fulhami, jos tartutaan ensin, niin Fulham hävisi kotonaan avauskierroksella. Ehkä monen mielestä yllättäen Crystal Palacelle, mutta mä en näkisi sitä niinkään yllätyksenä. Taas mennään siihen, että Fulham-sarja nousi ja paljon siirtoja, tosi laadukkaita pelaajia tullut joukkueeseen. Ja ehkä joukkue etsii vähän vielä sitä valioliigapelityyliä, millä ne pelaa, että mikä toimii. Kun taas sitten siinä viime viikon ottelussa Palasehan nyt on pelannut liigassa pidemmän aikaa, niillä on se sapluuna selkeä ja joukkueen runko hyvä, niin ne pystyy pelastamaan omaa tyyliä, mikä ne tietää, että Valioliigaan sopii, ja ottikin helpon voiton. Ja mä näkisin tässä ottelussa vähän samaa, Fulhami on rakennusvaiheessa oleva joukkue siinä mielessä, että ne, niin kuin sanoin, niin ne etsii sitä pelitapaa ja tyyliä, ehkä vähän pelaajan roolituksia vielä myöskin siellä auki ja vaikka tuo Tottenhamin avaus ei ollut helppo Newcastleen vastaan, ne pystyi 2-1 voittaa, niin silti mä näkisin, että Tottenham kotistadionilla ja tuolla nipulla, mikä niillä on, niin ne on niin selkeä
selkeä suosikki tuohon otteluun, ja se niin paljon vahvempi joukkue, että 0-3 lukemat mun mielestä on aika lailla semmoiset hyvät lukemat. Toki Fulham voi sen maalin ehkä sieltä saada, mutta mä näkisin, että Tottenham, varsinkin kotistadionilla, ne haluaa hyvän pelin, ne haluaa voittaa ja ottaa 2 avausvoittoa perätyysten, ja mä uskon, että ne pystyy sen tekemään. Sitten seuraavana matchina West Ham Bournemouth, ja West Hamhan aloitti kautensa nöyryttävällä 0-4 tappiolla Liverpoolia vastaan. Siinä oli kyllä niin kuin, ja se oli tietyllä tapaa itselle pieni yllätys, se West Hamin niin heikko hyökkäyspelaaminen. Siellä on paljon hyviä pelaajia, mutta ehkä taas tuossa joukkoissa, vaikka West Ham on liigassa pelannut pitkään, ne on niin paljon rakennusvaiheessa kanssa. Siellä on uusi manageri, siellä on urheilutoimenjohtaja vaihtunut, paljon tullut uusia pelaajia. Sitten pelataan Lontoon Olympiastadionilla. Kaikki tämmöiset niin kun ottaa oman aikansa, että joukkue pääsee sitä niin kun sitä rakennusvaiheessa eteenpäin ja löytyy tavallaan sitä pelityyliä. Ja tietysti Pellegrini, niin varmaan on omanlaisensa pelitapa hänellä. Ja sitten on taas sen joukkue on tottunut pelaamaan tietyllä tapaa niin kuin aiemmin, niin se on opiskelua varmaan heilläkin vielä. Ja parantamisen varaa tosiaan ekaa kierrokselta jäi molemmilta joukkueilta. Vaikka Bournemouth voitti Cardiffin avauskierroksella, mutta se oli niin kuin ehkä helpohko matsi, Cardiff on kumminkin liigan heikoimpia joukkueita, niin mä luulen, että tästä ottelusta tulee paljon tiukempi, tasaisempi matsi, ja siksi laitankin 1-1 tauluun, ja molemmat haluaa voittaa ottelun, tai sanotaan näin, että kumpikaan ei halua hävitä tota matsia varmastikaan. Bournemouth haluaa kerätä niitä pisteitä myös vieraskentällä, ja West Ham aloitti kauden tappiolla, nöyryttävällä 0-4 tappiolla, niin he haluaa niin sanotusti pompata takaisin tuolta bounce back ja ottaa ne avauspisteet, ja varsinkin kotistadionilla näyttää faneille, että minkälainen joukkue he on, ja että he pystyy taistelemaan tässä liigassa. Mutta mä luulen, että 1-1 on aika lailla hyvä tulos molemmille tuosta pelistä. Sitten seuraava matsi, Leicester Wolverhampton Wanderers, eli Wolves. Ja tähän ottelun lähtökohdat on molemmilla aika lailla, sanotaan näin, huonot, jos niin voi sanoa. Leicester hävisi avauskierroksella Manulle tiukan väännön jälkeen, mutta ne oli siinä ottelussa aika heikko hyökkäyssuunta. Ne pystyi pitämään palloa yllättävän paljon Manua vastaan, ja se oli enemmänkin ehkä Manun heikkoutta kuin Leicesterin hyvyyttä. Ja mä näkisin, että Leicester on edelleen liikaa tuota Jamie Vardin varassa. Vardihan teki sen kavennusmaalin siinä Manu-matsissa. Ja se tulee kauden aikana vaikuttaa aika pitkälle tuohon Leicesterin pelaamiseen. Miten Jamie Vardy? Jos Jamie Vardy äityy samaan vireeseen kuin se oli silloin mestaruusvuonna, niin Leicesterhän voi olla ihan kuinka korkealla tahansa ja voittaa näitä matseja. Mutta jotenkin mä en usko siihen. Ja Wolves sitten taas palaa pääsarjatasolle 2-2 tasurilla Evertonia vastaan. Ja niin kuin mä sanoin, että Wolves ei tule olemaan tyytyväinen siihen matsiin, jos ne ei sitä voita. Ja ne ei sitä voittanut. Ja varsinkin kun ne sai pelata koko toisen puolia ja mies ylivoimalla. Ja ne ei siltikään pystynyt voittamaan, vaan pystyvät nousemaan tasoihin siinä matsissa, kun Everton oli mennyt toisen kerran johtoon. Niin se ehkä kertoo joukkueen tasosta, että 2 kertaa pystytään tulemaan maalin takaa tasoihin, mutta se kertoo myös taas joukkueen pelaamisesta jotain, se, että mies vajallakin vastustaja pystyy maalin tekemään. Ja Wolvesin puolustus oli heidän heikoin osa-alue tuossa matsissa, ja se tulee näkymään tässä matsissa varsinkin. Ja niin kuin mä sanoin jossain videossa aiemmin muistin mukaan, että kotijoukkue on yleensä aina lähestulkoon 1-2 suosikki näissä matseissa. Ja mä uskoisin, että niin myös tänään. Ja mä uskonkin, että Leicester ottaa voiton 2-1 lukemin. Ihan jo pelkästään sen takia, että Leicester on taas liigassa pelannut kauemmin. Wolvesilla on vielä kans paljon opiskeltavaa siinä omassa pelitavassa. Ne pelas ihan ok matsin Evertonia vastaan, mutta ne ei pystynyt sitä voittaa, enkä mä usko, että ne pystyy tätäkään klaaraa, vaan Leicester vie maalilla sen voiton. Seuraavana matsina Everton Southampton.
Ja taas niin kuin joukkueet lähtee aika lailla erilaisista lähtökohdista tähän matsiin. Niin kuin pelillisesti vaikkakin molemmat avauskierroksella tasuriin ylti. Everton 2-2 Wolvesia vastaan ja Southampton Plus 0-0 tasurin Burnleyä vastaan. Ja mä näkisin, että Everton on tohon avauskierrokseen tyytyväisempi kuin Southampton. Ne pystyy miesvajalla pitää tuota tasurissa sen pelin. Meni vielä johtoon siinä. Mutta nähtäväksi jää, miten tuo Phil Jackin jalkan suora punainen niin kun näkyy, koska on pelikielto alla. Kuka siihen tulee toppariksi? Holgatehan siinä pelasi toisen puoliajan sitten McQuarrien rinnalla. Niin todennäköisesti näin myös tossa matsissa. Ja jotenkin tuo Southamptonin nippu sieltä lähti Dusan Tadic viime kauden jälkeen pois. Niin se niin kun paikkojen rakennus on varmaan se, mikä heillä ontuu ja kuka ne maalit sitten tulee tekemään. Niin mä näkisinkin tähän, että Everton on aika lailla niskan päällä tuolla heidän nipulle. Mä uskon, että heidän uusi hyökkäjänsä tasuun niin avaa maalitilin tässä matsissa ja Everton nappaa 0-2 lukemin kotivoiton ja Southamptonin tuska alkaa hiipiä sinne 2-0 peliä putkeen, eikä vielä voittoja, niin siellä voi olla jopa nikkinappulaa päällä sitten ton matsin jälkeen. Mutta mä näkisin näin, että Everton on sen verran parempi nippu, että ne pystyy tosta ottelusta sen voiton nappaamaan. Ja sit lauantain kierroksen päättää helmenä Chelsea-Arsenalia. Todella mielenkiintoinen matsi tulee tästä ottelusta. Ja varmasti myös se yksi tasaisemmista otteluista tällä kierroksella. Chelsea avasi kautensa voitolla Huddersfieldistä ja se oli aika lailla helpohkon oloinen matsi heille. Mutta se mikä kiinnitti huomiota siinä matsissa oli maalin tekijät. Siellä hyökkääjä, pelaaja ei tehnyt maalia. Ei niin Alvaro Morata kuin Oliver Giroudkaan ollut se maalin tekijä, vaan siellä muut pelaajat ne maalit sitten iski. Gunnersille jäi kotiavauksesta karvas maku suuhun 2-0 tappio puolustavalle mestarille Manchester Citylle. Ja mä toivon että sieltä tulee nälkäinen Gunners-ryhmä Chelseaita vastaan. Ja mä toivon, että Emery on oppinut niistä virheistä, mitä siinä ottelussa tapahtui. Ja ne on käyty selkeästi läpi. Peter Cech ei pitäisi olla avauksessa. Bernd Leno pitäisi aloittaa maalivahtina tässä matsissa viimeistään. Myös se, että Alexander Lacazetten tulo kentälle siinä City-matsissa toisella puoliajalla paransi sitä pelaamista vähän. Aubameyang sinne laidalle ja Lacazette kärkeen. Ja ehkä mä Torreiralle nyt antaisin sen avauspaikan siinä Guedosin tilalla keskikentällä. Tosin sen nuori ranskalainen oli aika hyvä mun mielestä, yksi parhaimmista, mutta Torreira, kun siihen tuli, niin kyllähän se muuttui se peli. Torreira on niin paljon kokeneempi ja parempi pelaamaan sillä jalalla myös sitä palloa eteenpäin, niin se ehkä auttaa sitä hyökkäyspelaamista. Ja mä uskonkin, että jos näin käy, että siellä on nämä kaikki vaihdot tehty, niin taululla komeilee ottelun jälkeen 1-1 lukemat. Ihan vaan siitä syystä, että Chelseallä on edelleen maalinteko-ongelma mun mielestä siinä joukkueessa. Hyökkäjät ei oo semmosia, mitkä niitä maaleja pystyy tekemään. Morata toki on ihan hyvä hyökkäjä, ei siinä mitään, mutta ei oo semmonen, niin kuin ei ainakaan viime kaudella ollut semmonen selkeä hyvä maalintekijä heille. Ja Oliver Giroud nyt kaikki tietää. Giroud parhaana päivänä pystyy nyt maaleja tekemään, mutta viime aikoina ei oo kyllä mennyt todellakaan Oliverilla hyvään suuntaan toi pelaaminen, ja se näkyy tuloksessa. Mä luulen, että pisteet tasataan, ja mä sanoisin, että Arsenal olisi tohon tulokseen jopa tyytyväinen. Ainakin itse fanina olisin tyytyväinen tasuriin Chelsean vieraan. Sunnuntain kierroksen avaa sitten ehkä koko kierroksen semmonen ennakkoon helpoin veikattava ottelu, ja selkein semmonen, ainakin paperilla. Cityn joukkueen laajuus ja pelitapaa puoltaa semmoista selkeää kotivoittoa. Ja kun Huddersfield ei pystynyt edes Manun perässä
tuossa avauskierroksella tulemaan ja Manun pelasi tämän vieraissa ja voitti helpohkosti sen matsin, niin mä näkisin, että City on vieläkin suurempi suosikki kotivoittoon tässä ja mä laitoin 3-0 tonne mun lapulle, mutta sekin voi olla alakanttiin, varsinkin jos City saa rullattua sillä omalla hyökkäysarsenaalillaan eteenpäin. Jos De Bruyne on avauksessa, niin voi olla 4-5-0 kotona aika lailla helposti noin lukemat, mutta Citylle selkeä kotivoitto ja mä uskon, että ne nollan pystyy pitämään sillä heidän puolustuksella. Puolustus, joka pelasi Arsenalin vastaan todella todella hyvän ottelun, niin en näkisi, että Huddersfieldillä on hirveästi mahdollisuuksia maalin tekoon. Seuraavana matsina Burnley Watford, ehkä kierroksen näistä sunnuntain matseista tiukin kamppailu, ainakin ennakkoon näin. Watford voitti kotonaan liiga-avauksen Brightonia vastaan 2-0 Pereiran kahdella maalilla, ja Burnley haki St. Marysiltä Southamptonista tasuripisteen 0-0 tuloksella. Joten mä uskon, että ainakin kotijoukkue on nälkäinen tultaessa tähän otteluun. Siellä ei maaleja ole vielä tehty, eikä Burnley ole tunnettukaan semmoinen hyökkäysvoittoinen joukkue, vaan ennemminkin se puolustus ja yhtenäisyys siinä joukkuessa on se niiden kulmakivi, mistä sitä lähdetään sitä joukkuetta rakentamaan. Ja näin mä uskon myös tähän matsiin, että puolustuksen kautta, ja mä uskon, että Turf Moor on paha paikka tällä kaudella joukkueelle kuin joukkueelle vierailla, ja niin myös tänään, ja mä uskonkin, että Burnley ottaa kauden avauspisteet 2-0 voitolla Watfordista, ja en mä tiedä, tosta ottelusta varmasti tulee tiukka vääntö, mutta just se, että Burnley on semmoinen yhtenäinen nippu, niin mä uskon, että Watford vieraissa ei ehkä pysty samanlaiseen esitykseen kuin avauskierroksella Brightonia vastaan, joka on kumminkin selkeästi heikompi vastus kuin Burnley. Ja sunnuntain kierroksen päättää Brighton Manchester United -ottelu. Ja tää oli mulle vaikea sillä tavalla niin kuin ajatella niistä lähtökohdista, miten Manu voitti Huddersfieldin selkeästi. Brighton hävisi oman avausvastuksensa tai avausottelunsa. Ja kumpikaan joukko ei vakuuttanut tuolla avauskierroksella oikeastaan meikäläistä. Ja vaikka Manu sen oman matsinsa voitti, niin niillä on ne hyökkäyspään tai hyökkäysrakentelun ongelmat. Ja näin poispäin, niin mä pyörittelin jopa tasuria tähän matsiin, ja kumminkin sitten se vaakakuppi kallistui sinne vierasvoiton puoleen, ihan vaan siitä syystä, että Manun nippu on kumminkin laajempi, laadukkaampi, ja mä uskoisin, että ne haluaa voittaa ton ottelun, ja ne pystyy luomaan paljon parempia ja vaarallisempia tilanteita, niin 1-2 lukemin Manulle voitto. Toki, jos Brighton saa ensimmäisen maalin tuossa ottelussa ja ne pystyy pitämään sitä johtoa lähelle sitä pelin loppua ja pystyy pitämään paljon, jos ne pystyy pysymään pallossa Manua vastaan ja iskemään vastaan, niin mä näkisin, että Brightonilla on myös yllätysmomentti tuossa matsissa. Mutta jotenkin mä näkisin sen, että kumminkin toi Manu-juna puksuttaa ja ne hakee ottelusta vierasvoiton 2-1 lukee. Sitten kierroksen päättää Crystal Palace Liverpool maanantai-iltana. Ja tää oli kans semmonen matsi, että mä mietin tähänkin tasuria. Tiukka ottelu tulossa. Molemmat joukkueet otti avauskierroksella voiton, mikä varmasti vapauttaa sitä tunnelmaa siellä joukkueen sisällä. Ja vielä puhtaat voitot, molemmat nollapeli. Ja Liverpool varsinkin West Hamia vastaan 4-0 voitto. Todella semmoinen dynaaminen ja hyvä esitys. Ja nyt uudet pelaajat on päässyt sinne. Shaqiri pääsi maistelemaan vähän toisella puoliajalla. Keita ja Allison pelasi molemmat koko matsi ja olivat todella hyviä. Fabinho kun vielä siihen ryhmään liittyy mukaan, niin mä uskoisin, että se vaan vahvistaa sitä joukkuetta. Ja
Mä jotenkin ajattelin, että tää voisi olla se kierroksen yllätys, että Palaset pystyisi nappaamaan pisteen Liverpoolilta. Mut sit kun rupesi ajattelemaan taas sitä, että miten hyvä se Liverpoolin kotiesitys oli West Hamia vastaan, ja kumminkin toi niput on niin Liverpoolin puolella, että mä lähdin sit siitä tuloksesta, että Liverpool ottaa pisteet 2-1 lukemin. Mut sama homma vähän kuin tosta Manu Brighton-matsissa, että jos Palace pääsee johtoon, jos ne pystyy pysymään pallossa, jos ne pystyy rikkomaan tota Liverpoolin peliä, ja jos varsinkin se puolustus- ja maalivahtipeli, jos se ei oo samanlaista kuin mitä se oli West Hamia vastaan, niin sitten Liverpool voi olla hankaluuksissa. Mut se näytti kyllä niin vahvalta ja yhtenäiseltä, ja Alisson tuo semmoista ammattimaisuutta, pakko sanoa, sinne alakertaan, että se luo luottamusta sille puolustukselle myös pelata sitä palloa alaspäin, kun se, että siellä on maailmanluokan maalivahti maalissa. Niin kyllä mä kallistun siihen, että Liverpool tulee ton matsin niukasti voittamaan. Mutta totta kai aina on kotijoukkueella sauma yllättää näissä tilanteissa, miksei myös vierasjoukkueella. Mutta näin tällä kertaa. Kertokaa te, mitä mieltä te olette, mitkä on teidän veikkaukset tälle kierrokselle, ja miten te, jos veikkasitte ekalla kierroksella, niin miten teillä meni, saitteko yhtään tuloksia oikein? Kertokaa kommenttikentässä alle, tilatkaa kanava, jos olette uusia, painakaa peukkua, tykätkää videosta, ja jakakaa sosiaalisessa mediassa, niin pääsee muutkin osallisiksi näihin, se on niin pieni otanta, mitkä YouTuben kautta etsii tämmöisiä videoita. Kertokaa kaverille, että täällä on tämmöisiä videoita, mitä pystyy katsomaan ja mistä ehkä voi poimia jotain vinkkejä. Muistutan sen, että nämä on pelkästään mun ajatuksia näistä otteluista. Näihin ei kannata perustaa mitään vedonlyöntiä, jos ei ihan oikeasti halua. Toki viime kierroksella oli muutama oikea tulos siellä myöskin. Itse jos näitä rupaisi veikkaamaan, niin mä luulen, että pitkässä juoksussa menee enemmän väärin kuin oikein kumminkin näitä pelejä. Joten siihen on hyvä päättää tämä video. Tosiaan paina peukkua ja tykkää videosta, tilaa kanava. Jos oot uusi, paina sitä kelloa siinä tilausnappilan vieressä, niin saat aina tiedon, kun uusi video tulee kanavalle julkiseksi. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!